Oikee täys, 150. Oikee K, jatkuu, 10 täys 3. Vasen nopeus aukee 10. Lyhyt oikee K, ja vasen eri yli, 2. Oikee K, 10. Lyhyt vasen nopeus yli, 3. Oikee eri, 100. Oikee K yli hyppää, 5. Nyppy täys, miinus 3. Vasen K, 100. Nyppy täys, 150. Vasen eri suppu, 5. Vasen laita nyppy, oikee eri, 5. Nyppy vasen nopee plus, 5. Oikee laita nyppy täys, 5. Vasen koukun pidä, ja nyt oikee nopee. 5. Vasen koukun, ja nyt täys, 150. Oikee koo liukas, 2. Oikee koo käännä. 200.